Sun tehtävä on edustaa tätä ohjelmaa. Ei se ole, jatkotte tavanomaisesti. Ari-Pekka Iso. Hei. Salla huolehtii meikkaamisesta ja Jarkko osaa äänistä. Aivan, hauska tavata. No, mitä sä etsit? Hei, kuka teki vaan hienosti järjestetty. Mitä jos on mentäis katsomaan löytyykö? Näissä vaan, rakas. Mulla on tässä Martin kanssa oma pikku tehtäväni hoidettavana. No eihän sun mun meikkiä tänne koko ajan. Hei, tietenkään. Ja tässä käy valitella tämmönen ihana viileä ilmavirtaus. Mulla on vähän täytyistä hikoilla. Maarit, tulisit hetkeksi. Sama. Nyt se ei ole Maarit. Kotiini seuraamaan keskusteluja, jotka toivon mukaan lisäävät ymmärrystä ihmisten välillä. Kiitos. A.B. Hei Isabella. Kiva, että pääsit tulemaan. Kiitos kutsusta. Tässä on muuten Jenni, mun kämppäkaverin ja muuten hyvä ystävä. Ollaanko me tavattu jossain? Joo, kentällä. Aivan, soitaan tunnistaa samaksi tarjoilijaksi. Mä en olekaan pelkästään tarjoilija. Mä omistan sen paikan. Mielenkiintoista. No niin, siitäkin tehdä sitten keskustelua. Et mene minnekään. Anteeksi. A.B. me kaipattais sinua. Suoka anteeksi. Miksi sä olet niin tyly? Aape on firmaava mies, ja olet selkeästi kiinnostunut. No entä sitten? Mä sanoin, että mä lähdetään joskus laittaa. Yksi tommonen yritys vielä, niin mä lähden menee. Kyllä kerran teille kaikille, että tulitte. Ja nyt, olkaa hyvä, nauttikaa talon antimista. Sehän meni hienosti. Puheessa oli hauska ja luonteva just sellainen sun näköinen. Kiitos. No se toimittiin kysymyksistä päätellen, niin ne taisi olla ihan aidosti kiinnostuneita tästä ohjelmasta. Jasus. No siitä mustakin vähän tuntuu. Hei, kiitos oikein paljon tuesta. Se oli tosi tärkeää. Nyt vaan hengität syvään ja nautit loppuillan anteeksi. Oikeastaan kyllä voisi rentoutua. Ei tässä nyt enää mikään voi mennä pieleen. Kotanita mainos onnekas parasta. Miksi se mulle sitä mainos? Koska teillä ei selkeästi synkkä. Mä huomasin, että teit vaikutuksen. On tää vähän noloa. Toivottavasti Maarit ei ole huomannut, että me tullaan myöhässä. Meillä on hyvä syy. Tuolla. Terve A.B. Vieläkö muistat? Seppo taas. Niin tietysti. Romantiikka Seppo. Se ei ole mun viskitiimessä nähtiin. Vai siinä kävi sillä tavalla. No, tässä on Ismo Laitela. Terve! Ismolla olisi sulle ihan loistava oppimistia. Tämä on vaan huono aika sellaisiin keskusteluihin. Ei menisi kuin 10 minuuttia. Usko mua. Sä et halua kävellä sun onnesi ohi. Aikaan päälle sulle rupeisi huonoa ideaa tarjoamaan sen verran kova tekijä on näillä hankkeilla. Hyvä on, mutta vaan 10 minuuttia. Taas uskosta. Miten niin? Sä tiedät, ettei mulla on hasut päällä. Siksi just mä oonkin huolissani susta. Sä oot ihan liikaa yksin nyt mun naapurissa. Siitäs tässä onkin kyse. Mä en vaan halua, että sulla jää mitään hampaataloa mun pussiin. Älä sen sä esittää mitään pelastavaa enkeliä. Sä yrität herästää mulle miehen, että mä sotkin sun ja Ostin välejä. Tilaat itsesi juomisesta tuolla. Minä olen päätökseni tehnyt. Mä tehdään huolellisia määrätyjä. Sä voisit soveltaa sun päätöstä myös itseäsi. Ei pilaa mitään. Ja mä katson, että tarvitsemaan myöhemmin. Mä oon oikeassa. Mene pois. Sä kehtaat edes päättää. Oot sä minä olla erittäin onnellinen. No miksi sä oot niin epävarma, että just väkisin järjestää mulle miehen? No pakkohan mun on, koska sä juokset saman tien Ostin sänkyyn, kun vaan silmä välttämättä. No entä sitten? Jos Ossi todella rakastaa sua, niin eihän se tekisi mun kanssa mitään. Sä oot kyllä säälittävää naurattava pyrkyri, joka puukottaa kaveria selkään. Tästä just. Mä irrotan just silloin, kun mua huvittaa. Taas.